Tänään ollaan taas täällä Jukan kanssa kahdestaan ja tuossa just äsken Jukalta kysyinkin, että mitäs tänään on luvassa, niin ilmeisesti paljon ja kaikkea. Tervetuloa taas Traderscopen pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Ehkä sillain, ainakin omalla kohdalla oli jopa vähän yllättävä tieto se, että Eurooppa on performoinut paremmin nyt vuonna 2025 kuin Jenkeissä vaikka SP500. Kyllä, ja koko Eurooppa, että jos katsoo vaikka Euroopan suurimpia yhtiöitä, Eurostoxx 50, yli 10% vuoden alusta ylöspäin. Helsingin pörssi vähän alle 10% ja SP500 vaan muutama prossaa. Mennään katsomaan graafeille, mitä on tapahtunut. Ja täysin epänormaalisti aloitetaan Eurostoxx 50 tällä kertaa ja tässä viikkograafit nyt näkyvillä ja kuten näkyy, niin tänä vuonna pelkästään vihreitä isoja kynttilöitä. Voi herra jestas, mikä kiima on ollut nyt Euroopan pörssissä tänä vuonna. Tämä on aika mielenkiintoista ottaen huomioon ne lähtökohdat, millä tultiin tähän vuoteen. Ja jos miettii sitä, että Trump meinaa asettaa erilaisia tariffeja ja ne ehkä osuu niin kuin pahiten eurooppalaisiin yhtiöihin, joilla ei muutenkaan mene välttämättä niin hyvin ja Euroopan taloudessa ei mene niin hyvin, niin Eurooppa on tosiaan ollut niin kuin se selkeästi vahvempi puoli Atlanttia tässä vuoden alussa. Ja kuten näkyy, niin pelkkiä vihreitä kynttilöitä vuoden alusta, kaikki nousuviikkoja, Saksan DAXi on niin kuin, jos mahdollista vielä vahvempi kuin tuo Eurostoxx 50. Ja kun siirrytään Suomeen, niin nähdään, että täälläkin pelkkiä vihreitä viikkoja. Toki ei ole graafi ihan niin vahvan näköinen kuin noin muut täällä ei ole lähelläkään kaikki aikojen huippuja, mutta kuten näkyy, niin tässä on tällä viikolla kuitenkin käyty täällä jo useamman vuoden huipuissa oikeastaan. Että kyllä tämäkin alkaa pikkuhiljaa niin kuin näyttää myös graafin puoleen paremmalta. Tämä on tosiaan viikograafi ja sitten jos mennään päivägraafille, niin täällä näkyy ehkä vielä rajumpana tämä liike, mikä ollaan saatu tuolta joulukuun pohjasta. Ja nyt on niin kuin ensimmäistä kertaa oikeastaan mahdollisuus tässä selkeästi yli vuoteen siihen, että aletaan tekemään niin kuin korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia täällä Helsingin pörssissäkin. Vaikka Helsingissä meneekin kovaa tällä hetkellä, niin se ei tarkoita sitä, etteikö sieltä voisi jotain ongelmalapsia löytyä kanssa seasta. Eli nyt tässä Neste näkyy ja niin kuin kuvasta näkyy, niin on aika kovaa laskua nyt ollut tässä viimeiset vuodet, että se on jostain 60 euron hujakoilta tullut nyt alle 10 euroon, niin nyt tässä tuloskauden tiimellyksessä niin varmaan voidaan katsoa myös jotain näitä tämmöisiä ihan yksittäisiä tapauksia. Kyllä, ja valitettavasti tämä on taas sitten suomalaisten yksityissijoittajien ostetuin lappu viime vuoden aikana. Se, mikä näyttää halvalta pitkässä laskutrendissä, niin se voi vaan jatkaa halpenemistaan. Ja tämä keissi tosiaan perustuu siihen, että fundamentit on oikeasti heikentynyt koko ajan entisestään ja periaatteessa yllättänyt analyytikot sekä koko muun markkinan sillä, että kuinka paljon heikompaan suuntaan ollaan koko ajan menty. Mä itse tuossa vuoden loppupuolella spekuloin, kun tultiin oliko 4. tulosvaroituksen kautta noin 12,5 euron pohjaan, että se voisi olla vihdoinkin se pohja, mutta kyllä se vaan on näin, että huonoja uutisia ollaan saatu senkin jälkeen. Ja viime viikolla, kun Neste kertoi tuloksestaan, niin 4. kvartaali valahti tappion puolelle. Ja jos koko vuotta katsoo, niin liikevoitto ihan nollan tuntumassa. Eli ollaan tultu niin kuin erittäin voitollisesta yhtiöstä ihan nollatuloksen yhtiöksi. Ja nyt kun mentiin myös pakkasen puolelle siinä tuloksessa, niin ei se vaikuta kovin hyvältä se tilanne, kun katsotaan eteenpäin. Eli Nesteen ongelma on ollut se, että nuo marginaalit, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin on tullut erittäin rajusti alaspäin ja se tilanne ei välttämättä ole korjautumassa ainakaan lyhyellä aikavälillä. Ja Nestet on tulos julkistuksen yhteydessä piti tuommoisen pääomakatsauksen ja siinä kerrotaan, että kun vuonna 2024 oli ylikapasiteettia markkinalla, niin nähdään, että se ylikapasiteetti tulee olemaan itse vielä pahempi vuoden 2025 aikana. Toki tässä on niin kuin markkinakohtaisia tai maantieteellisiä eroja siinä, että missä sitä ylikapasiteettia on, mutta näyttää siltä, että se ei tule purkautumaan se tilanne ainakaan lyhyellä aikavälillä, joten voi odottaa, että se marginaali tulee pysymään oikeastaan vähintäänkin yhtä heikkona tai suurin piirtein yhtä heikkona tästä eteenpäin. Ja samaan aikaan siihen liittyy erilaisia poliittisia riskejä, eli kuitenkin tuolla Jenkeissä se
energiapolitiikka ja tukipolitiikka niin saattaa niin kuin suuntautua pois näistä uusiutuvista polttoaineista, ja sinne saattaa tulla sitten tariffeja, jotka myös sekoittaa sitä pakkaa Nesteen osalta. Neste on Singaporen jalostamolta nimittäin tuonut jenkkeihin sitä tavaraa, eli sekin saattaa vielä sitten vaikuttaa negatiivisesti. Et lyhyellä aikavälillä näyttää siltä, että jos tuo tulos nyt valahti jo tappion puolelle, toki siihen liittyy myös niin kuin Nesteen tiettyjen jalostamoiden niin kuin seisokkeja esimerkiksi tulipalojen takia, niin niillä oli vaikutus tuossa neloskvartaalissa, mutta ei toi Nesteen niin kuin tuloskunto, jos ajatellaan vuotta 2025, niin näytä siltä, että välttämättä hirveästi tullaan tulosta tekemään, että se voi olla jopa niin kuin heikoimmassa skenaariossa pakkasen puolella, ja silloin niin kuin tämä yhtiön osakekurssi voi jatkaa jopa valumistakin tästä eteenpäin. Tämä on hyvin niin kuin tämmöinen poliittisten päätösten ohjaama nyt tämä osake, ja ehkä valitettavasti ne poliittiset tuulet ei ole välttämättä tämän uusiutuvan energian puolella tällä hetkellä. Ja tässä kuitenkin, jos miettii uusiutuvaa energiaa, niin käytännössä kun pakotetaan osittain siirtymään enemmän uusiutuvaa energiaa, niin ne tuotteet, ne maksaa enemmän kuin nämä fossiiliset polttoaineet, eli silloin ikään kuin, jos valtiot päättää, että pakko käyttää tietty määrä näitä biopolttoaineita, niin silloin pakotetaan käyttämään kalliimpaa tuotetta, jolloin periaatteessa myös heikennetään sitä yritysten tuloksentekokykyä. Että jos nähdään semmoista poliittista kehitystä, että joissain maissa niin kun ei viedäkään tähän suuntaan, vaan ennemminkin vapautetaan näistä määräyksistä, niin silloinhan se on niin kuin kilpailukykykysymys näiden maiden välillä, ja sekin voi vaikuttaa siihen niin kuin näihin poliittisiin päätöksiin tässä lyhyellä ja keskipitkällä välillä, vaikka niin kuin loppupeleissä, kun mietitään niin kuin vuosikymmentä tai sitä pidempää aikaa, niin ollaankin menossa ehkä sinne päästöttömämpään liikenteen suuntaan. Mutta Nesteen tarina on vielä aika pitkässä puussa, ja siihen liittyy paljon epävarmuuksia, eikä sillä pitkälläkään aikavälillä välttämättä korjaudu niin nopeasti tai ehkä sillä tavalla, kun tällä hetkellä ajatellaan, että semmoista ikään kuin uusiutuvien biopolttoaineiden tai tämän lentopolttoaineen markkinaa ei vielä käytännössä ole ollut olemassa, niin kukaan ei oikein tiedä, että minkälaisiksi tulee muotoutumaan, minkälaiset marginaalit tulee olemaan siellä, ja miten siinä niin kuin pärjää yhtiö, joka kuitenkin, niin kuin, tässä on valtavia investointeja, mitä tässä vaaditaan. Et jos katsoo Nesteen 3 viimeistä kalenterivuotta, niin investointeihin ollaan laitettu rahaa 5 miljardia. Se on ihan valtava tahti, kun ottaa huomioon, että Nesteen koko markkina-arvo tällä hetkellä on tuommoinen 7,5 miljardia. Eli nämä tämän tyyppiset bisnekset on erittäin pääoma-intensiivisiä. Ja mitä enemmän joudutaan investoimaan, niin se on toki sitten pois loppupeleissä sieltä tuloksen puolelta. No, siirrytään seuraavaan yhtiöön, joka sekin on ollut ongelmalapsi tässä viimeisen päälle vuoden aikana, eli Kempower. Tämäkin yksi yksityissijoittajien erittäin suosima yhtiö. Ja niin kuin näkyy, niin tässäkin tultiin tuolta yli 50 eurosta aika kovaa tahtia pitkässä ja nopeassa laskutrendissä tonne alle 9 euroon. Ja nyt ollaan nähty monen 10% pomppu tuolta pohjalta, mutta toki jos katsoo niin tätä perspektiiviä, niin eihän se hirveästi niin kuin, koko tämän laskun kontekstissa ole pompannut kuitenkaan. Ja tässäkin on periaatteessa sama tilanne. Eli yhtiön tulos valahti tappiolle. Toi vuoden 2024 tulos oli selkeästi tappiollinen, ja tämäkään vuosi ei välttämättä näytä vielä niin hyvältä, eli yhtiö ohjeistaa ainakin ykköskvartaalille, eli ainoalle kvartaalille, mitä ohjeistettiin selkeästi, tappiollista tulosta. Eli tässäkin nähdään oikeastaan aika selkeästi trendi, jos katsoo, että kuinka paljon kvartaaleittain ollaan saatu tilauksia ja mikä se on se tilauskannan kehitys siellä taustalla, niin kvartaalittaiset tilaukset on oikeastaan mennyt aika flättinä viimeiset 3 vuotta, mikä nyt niin kuin tarkoittaa sitä, että jos tämän pitäisi olla semmoinen erittäin vahvan kasvun yhtiö, niin sitä kasvusta ei ole nyt pitkään aikaan näyttöjä, ja tähänkin liittyy poliittisia epävarmuuksia aika paljon, että yksi isoimmista riskeistä Kempowerin suhteen on se, että rakennettiin justiinsa iso tehdas tuonne Jenkkeihin, ja nyt Trumpi näyttäisi olevan viemässä pois näitä sähköautoilun tukia niistä sähköautojen ostoista, mutta myös tämän latausinfrastruktuurin rakentamisesta, mihin oli niin kuin erittäin avokätisiä tukia tulossa, ja oikeastaan mikä toimi varmaan suurena syynä sille, että sitä tehdasta lähdettiin Jenkkeihin rakentamaan, niin sen niin kuin kysyntänäkymä on tällä hetkellä aika haastavaa, jos katsoo myös näitä muita sähköauto-, lataus-
yhtiöitä Jenkeistä, oli niistä laturin valmistajia tai latausoperaattoreita, niin niiden kurssit on mennyt ihan niin kuin lattiasta läpi ja niin kuin näyttää erittäin heikolta se puoli. Että sekin on niin kuin iso riski Kempowerille, että mitä sen Amerikan suhteen tapahtuu. Että Kempower on aika vahvasti lähtenyt joka suuntaan myymään tuotteitaan, ja sekin on osittain sitten riski, koska niissä tuotteissa kuitenkin niitä täytyy huoltaa ja niin kuin olla erilaista niin kuin asiakaspalvelua niihin mielellään vuorokauden ympäri sitten, että niitä pystytään fiksaamaan sitten tarvittaessa. Eli tässäkin aika pitkässä puussa se kasvava ja voitollinen liiketoiminta, mitä yhtiöllä ainakaan tällä hetkellä näyttää. Tässä oli aika selkeä viesti tavallaan molempien yhtiöiden osalta, että ei tarvitse rivien välistä lukea, että mitä mieltä sä oot näistä, että laitetaanko nämä nyt sitten mappiin nimeltä, katsotaan näitä sitten, kun käänne tapahtuu. Ehdottomasti tällä hetkellä en olisi ostamassa kummankaan näiden osakkeita, koska bisneksen fundamentit ei näytä tällä hetkellä siltä, että näyttää siltä, että löytyy paljon parempiakin kasvavia yhtiöitä, jossa myös osakekurssi menee sitten vahvemmin oikeaan suuntaan. No yksi tämmöinen potentiaalinen käännekeissi on nyt Finnair, ja tässä on toki monta asiaa, jotka tätä tukee, eli sieltä taustalla oli erittäin matala arvostus, ja kuitenkin liiketoiminta on voitollista ja jopa kasvavaa tästä eteenpäin, etenkin jos miettii sitä, että pikkuhiljaa nämä Euroopankin haasteet on tässä talouskasvun suhteen selätetty, ja mennään parempaan suuntaan, kuluttajat alkaa voimaan pikkasen paremmin ja kuluttaa enemmän ja lähtee ehkä niille ulkomaan matkoillekin, mutta sitten se keissi, minkä takia olen ollut itse tässä mukana, minkä takia tämä on tässä Traders Club-salkussa ollut tämä osake, eli toi Rauha Trade, ja se näyttäisi niin kuin toimivan aika hyvin, eli hyvään tulokseen nähtiin erittäin vahva nousupäivä tuossa viime viikolla, ja tämä nousu näyttäisi nyt jatkuvan. Eli Finnair on noussut nyt vuoden alusta 45%, ja saman verran suurin piirtein on tämä positio plussalla tuolla omassa salkussa. Yleensä mulla on ollut ongelma näissä se, että myyn liian aikaisin siinä vaiheessa, kun trade on mennyt 10% tai 15% ylöspäin ja tuntuu siltä, että hyvä paikka kotiuttaa, niin tässä mä oon yrittänyt nyt istua käsieni päällä ja käyttää ainakin sitten semmoista taktiikkaa, että myy vaikka 1/3 siitä positiosta pois ja sitä kautta pyrkii pystymään istumaan siinä sitä pidempään. Eli tuossa oliko viime torstaina vai perjantaina, kun myin sen ensimmäisen 1/3 ja pyrin tässä vielä olemaan vähän pidempään kyydissä, koska vaikka nyt se selkeä ehkä aliarvostus sen niin kuin liiketoiminnan kannalta tai nykyliiketoiminnan kannalta on tästä niin kuin alkanut hälvenemään, niin kuitenkin se rauhakeissi ja rauhatrade tässä on vielä käytännössä käynnissä. Ja semmoisessa tilanteessa voidaan nähdä myös niin kuin ylilyöntejä ehkä siihen toiseen suuntaan, että jos tuo Finnairin osake tuossa viime vuoden lopussa oli niin kuin painettu niin kuin ihan liian alas ja se oli jo selkeästi aliarvostettu, niin sitten se voi purkautuessaan mennä myös toiseen suuntaan, jotenkin saadaan tämmöisiä erillisiä triggereitä vielä siihen keissiin, niin en yhtään ihmettelisi, vaikka jos kävisi niin hyvin, että Ukrainan tuo rauha tulee tässä niin kuin seuraavien kuukausien aikana, niin tämä osake menisi vaikka tuonne jopa 4 euroon asti. En lue sitä pois, mutta luultavasti on itse ulkona siitä jo ennen sitä, kun se tapahtuu. Mutta yritetään ainakin pikkasen lisäprosentteja vielä kerätä tässä matkalla. Eli joitain poikkeuksia lukuun ottamatta, niin Euroopassa menee vahvasti, mutta jos nyt kumminkin siirrytään sinne Jenkkien puolelle, mitä me normaalisti täällä katsotaan, että saadaan vähän niin kuin isompaa kuvaa ja nimenomaan sitä globaalia osakemarkkinan näkemystä harjoitettua, niin mitäs tänne kuuluu? Ei näköjään ole ihan hirveästi liikuttu, aika lailla ATH tuntumassa kumminkin tällä hetkellä. Kyllä, monta kertaa yritettiin alaspäin tuossa viimeisten viikkojen aikana, mutta ne kaikki nopeat liikkeet alaspäin on oikeastaan johtanut siihen, että lähdetään valumaan takaisin ylöspäin. Näyttää siltä, että markkina tosiaan haluaa mennä ylöspäin. Et nyt pikkuhiljaa, jos tämä niin kuin Trumpin ensisohasut tonne jenkkihallintoon ja muihin suuntiin, niin olisi ohi ja pikkuhiljaa se tilanne alkaa stabiloitumaan siellä. Ei tule tämmöisiä uusia negatiivisia uutisia niin paljon, niin pikkuhiljaa lähdetään sitten nousuun täällä indeksienkin puolella. Eli tosiaan tässä on ihan muutama prosentti noustu tuosta vuoden alusta jenkkipuolella vaan. Ja se on ihan luonnollistakin, että Eurooppa on ollut niin paljon perässä, että nyt kun vihdoinkin ollaan saatu myös niin kuin rauhan suhteen toivoa ainakin, niin Euroopassa ollaan noustu. Mutta kyllä mä itse odotan, että tämä jenkkipuolikin lähtee pikkuhiljaa nousuun, jollei nyt mitään uusia isoja yllätyksiä tule tuolta uuden jenkkihallinnon puolelta. No miten sitten pari muuta jenkki-indeksiä, mitä täällä on seurattu, Nasse tai Russell?
Nasdaq ei olla vielä ihan uusissa kaikkia aikojen huipuissa, hyvin lähellä ollaan, ja Russell on se, joka on ollut kyllä selkeästi heikompi. Eli täällä ollaan edelleenkin aika lähellä tätä nousevaa 200 liukuvaa keskiarvoa. Ne pari kertaa, mitä tässä vuoden alussa käytiin tänne osumassa, niin jälleen on ollut hyviä ostopaikkoja kyllä, että ollaan saatu niitä ostopaineista kertovia kynttilöitä ja pidempiä häntiä tänne 200 liukuvalle. Et toki nyt tänne ollaan osuttu niin monta kertaa putkeen, että pikkuhiljaa, jos se osuu sinne vielä kerran, niin alkaa pelottamaan, että pettääkö se ja mennään pikkasen alemmaksi, mutta ainakin tällä hetkellä ollaan vielä selkeästi siinä yläpuolella, ja jos ei tosiaan mitään yllättäviä uutisia tule, niin luulen, että tämäkin pikkuhiljaa lähtee tuonne korkeammalle, koska ainakin odotuksissa on se, että nämä pienemmätkin yhtiöt alkaisi tekemään erittäin hyvää tulosta vielä tämän vuoden aikana, mutta se painottuu enemmän tuonne toiselle vuosipuoliskolle, että ehkä se niin kuin vahvempi kurssiliike vielä antaa itsensä odottaa, mutta niin kuin prosentuaalisesti voi olla, että tämän vuoden aikana nämä pienyhtiöt kuitenkin tulisi jopa pärjäämään paremmin kuin tuo SP500 kokonaisuutena. No tilanteet tuntuu muuttuvan pörssissä jatkuvasti ja nyt yhtäkkiä Eurooppa onkin ottanut tavallaan jonkinnäköisen niskalenkiotteen Jenkeistä pörssikehityksen suhteen, mutta se mikä tuntuu olevan vakio on se, että isot firmat Jenkeissä taas koko ajan ottaa enemmän ja enemmän sitä kaulaa muuhun indeksiin nähden. Kyllä, tässä näkyy, että kuinka suuri tuo markkinaosuus noilla suurimmalla 10 yhtiöillä on tuosta SP500-indeksistä ja miten se on muuttunut tässä historian saatossa. Ja kuten näkyy, niin ollaan käytännössä kaikkia aikojen ennätykset, koskaan ei olla näin korkealla oltu. Tuossa, jos mentäisiin pikkasen ajasta taaksepäin tuonne 60-70-luvun vaihteeseen 70-luvulle, niin siellä ollaan oltu myös korkeilla tasoilla. Taitaa olla jopa yli 30%, mutta koskaan ei olla oltu näin korkealla, että toi niin kuin, olisi nousemassa tuonne melkein 40% toi suurimpien yhtiöiden osuus tuosta indeksistä. Ja tämä on niin kuin ehkä yksi semmoinen, jonka tällä hetkellä tuossa markkinassa ehkä eniten pelottaa, että mennäänkö jonkunlaiseen arvostuskuplaan, etenkin siellä suurimpien yhtiöiden kohdalla, että voiko ne vaan viedä koko sen markkinan itselleen. Toki ne tekee isompia panostuksia tällä hetkellä sinne tekoälyyn. Se voi olla hyvin, hyvin perusteltu, mutta niin kuin aikaisemmissa jaksoissa ollaan puhuttu, niin myös pelottaa se investointitahti siellä tällä hetkellä, että niin kuin saadaanko niille ne investoinnit maksettua ja saadaanko niillä tehtyä tulosta. Ja ehkä tämä on nyt niin kuin yksi niistä niin kuin semmoista ensimmäisistä signaaleista, jotka pikkasen niin kuin kehottaa olemaan varovainen tämän markkinan suhteen, mutta tämä on vasta ensimmäisiä niitä, mikä tarkoittaa sitä, että luultavasti tässä on ennemminkin vielä tätä nousumarkkinaa jäljellä ja tullaan näkemään niin kuin paljon räikeämpiä indikaattoreita jonkunlaista yliarvostuksesta, jos semmoisen ollaan menossa. Eli ehkä niin kuin vuonna 2020 ja 2021, kun me nähtiin hirveätä hulabaluuta pörssissä ja alettiin myös Traders Clubissa niin kuin nostamaan näitä varoitussignaaleita esiin ja siinä mielessä ehkä se oli niin kuin silloin, vaikka niitä nostettiin ja puhuttiin, että ollaan nousutrendissä, että ei hätää, että voi ottaa longeja, mutta ehkä silloin niin kuin liian vahvasti nostettiin niitä varoitussignaaleita kanssa esiin, vaikka loppupeleissä me mentiin karhumarkkinaan silloin. Mutta niin kuin tässä vaiheessa, kun nämä ensimmäiset tämmöiset niin kuin kuplasignaalit tulee, niin silloin yleensä paras kohta vielä laittaa niin kuin lisää kaasua omassa sijoittamisessa, koska ne kaikista parhaat tuotot yleensä tehdään niissä vahvimmissa nousuissa, mitkä on yleensä sen nousutrendin loppupäässä. Eli ennemminkin pyrkii hyötymään siitä, mutta pitää mielessään sen, että täällä on varoitussignaaleita. Eli siinä vaiheessa, jos niin kuin markkina lähtee laskuun tai tulee niin kuin merkittäviä uusia muutoksia tai uutisia sen suhteen, että omaa niin kuin positioitumista pitää muuttaa, mutta tässä vaiheessa, kun osakemarkkinakaan ei tunnu pystyvän laskemaan edes uutisiin, jotka saattaisi normaalitilanteissa osakemarkkinoita laskea, niin kannattaa ennemminkin vaan painaa kaasua siinä omassakin tekemisessä ja ottaa enemmän riskiä tai ainakaan lähteä vähentämään riskiä liian aikaisin. No yksi syy totta kai, minkä takia tämä on lähtenyt näin lapasesta ja näiden isojen firmojen osuus muusta indeksistä, niin se liittyy varmaan ainakin osittain sillä, että sinne virtaa semmoista passiivista, ehkä jollain tasolla huonosti allokoitua rahaa, eli kun on erilaisia tämmöisiä passiivisia sijoittajia, jotka vaan kuukausi säästää, oli hinta mikä hyvänsä, ostetaan firmaa, oli se tulos mikä hyvänsä, niin sieltä sitten tulee indeksin kautta rahaa näihin firmoihin koko ajan enemmän ja enemmän, ja ollaan me tästäkin varmaan joskus puhuttu, että indeksisijoittajalle se tuottopotentiaali ei ehkä ole välttämättä ihan paras mahdollinen nyt tästä vaikka seuraavat 5 tai 10 vuotta eteenpäin.
Tämä on mielenkiintoinen huomio, ja kuten tästä näkee tästä graafista, niin tämä on hyvin tasaisesti tässä niin kuin pari vuosikymmentä käytännössä noussut tämä passiivisten rahastojen osuus, ja tämä alkaa olemaan niin merkittävä, että sillä niin kuin väistämättäkin on merkitystä tuonne tiettyihin yhtiöihin, jotka on isoilla painoilla. Ja jos nimenomaan miettii, että vain 10 kappaletta yhtiöitä niin edustaa 40% koko indeksistä, niin jos sä laitat 100 rahaa tuonne indeksi ETF:ään, niin sä tulet ostaneeksi 4 rahalla siitä näitä 10 yhtiötä. Eli nimenomaan sitten ei ole niin kuin mitään merkitystä sillä, että mikä sen yhtiön arvostuskerroin on. Eli sä tulet ostaneeksi sillä SP500-indeksi ETF-ostoksella sitä Teslaa, minkä P on yli 100, tai sitä Nvidiaa, minkä P on aika korkea, tai Microsoftia, tai mitä vaan näistä, niin ostopainta näihin yhtiöihin tulee ainakin varmuudella näiden indeksi ETF-ostojen kautta, ja niin kuin, mikäköhän se on sitten se ikään kuin se tipping point täällä, kun se lähtee vielä niin kuin vahvistamaan entisestään kehitystä, mitä nähtiin tuossa edellisellä graafilla, että kun aktiivisten rahastojen osuus pienenemistään, niin se voi lähteä vaikuttamaan vielä vahvemmin jossain vaiheessa. Nyt kun ollaan niin kuin se 50-50 kohta niin kuin ohitettu, niin kuitenkin vielä siellä niin kuin aktiivisia toimijoita luonnollisesti on aika paljon, jotka niitä arvostuksia pitää niin kuin jossain määrin kurissa, mutta tämä on mielenkiintoista nähdä, että kun mennään tästä vielä 10 vuotta eteenpäin, niin mihin tämä on lähtenyt kehittymään sitten. Mutta mitä jos, kun tämä luku kasvaa koko ajan, sehän tarkoittaa sitä, että sinne tulee koko ajan enemmän rahaa, mikä tarkoittaa sitä, että siellä on koko ajan enemmän ostopainetta. Eli aina kun tulee minkäännäköistä dippiä, niin nämä passiiviset ostajat ikään kuin rientää paikalle ja ostaa taas markkinaa ylös, niin voiko tämä jopa olla niin, että tämä passiivisten rahastojen osuus koko markkinasta kasvaessaan muuttaakin markkinaa jopa epävolatiilimmaksi sitä kautta, että sinne tulee niin paljon koko ajan sitä passiivista rahaa nimenomaan sinne ostopuolelle? Tuossa kun äsken sanoin, että ne rientää ostamaan silloin, kun tulee myyntipainetta, niin näähän ei oikeastaan riennä, vaan tämä on niin kuin todella tasasta semmoista niin kuin jatkuvaa ostopainetta, mitä tässä tulee. Että sitten kuitenkin ainakin tällä hetkellä näkee selkeästi, että mitä melkein niin kuin isompi yhtiö tai niin kuin nämä isotkin yhtiöt on tosi volatiileja, että kyllä ne heiluu äärimmäisen paljon tällä hetkellä. Niin kuin taidettiin toisessa jaksossa puhua siitä, että miten vaikka tämä algoritminen kauppa on muuttanut markkinoita, niin ennemminkin niin päin, että ne, jos on eniten volyymia tai eniten tehdään kauppaa, niin ne on jopa volatiilimpia ne laput, että ei se ainakaan niin kuin vielä ole muuttanut sitä markkinaa tohon suuntaan, että se volatiliteetti olisi lähtenyt tämänkään takia poistumaan sieltä niistä suuremmista lapuista. Nyt kun tiedetään, missä ne pörssit huitelee tällä hetkellä, niin katsotaan vähän tätä makrotilannetta tällä hetkellä. Ja viime viikolla saatiin lisää inflaatiolukuja Jenkeistä, ja sieltä itse asiassa tuli kovin inflaatioluku nyt oikeastaan viimeiseen vuoteen. Ja siitä huolimatta niin SP500 ATH-lukemien tuntumassa ainakin, niin ilmeisesti tämä inflaatio nyt ei ainakaan ihan hirveästi paina pörssissä tällä hetkellä. Kyllä siitäkin taidettiin saada semmoinen 1% dippi indeksissä, joka kesti sen pari tuntia ennen kuin se ostettiin taas kiinni. Että niin kuin huonotkaan uutiset ei tällä hetkellä tunnu juuri laskevan indeksejä. Että jos tietysti niin kuin näkyy, niin on aika huolestuttava tuo suunta, mihin ollaan tässä viimeiset kuukaudet kehitytty, että kuukausitasolla se inflaatio on koko ajan enemmän ja enemmän. Ja tuommoinen 0,5% kuukaudessa niin on jo aivan liian korkea taso kyllä. Että se pikkuhiljaa sinne vuosi-inflaatioon tulee ja tulee nopeasti sitten, jos jäädään noin korkealle. Et nyt on mielenkiintoista nähdä, että tässä kun Trump tuli valtaan ja on ollut paljon puhetta tuosta inflaatiosta, tariffeista ja inflaation kiihtymisestä, niin kuinka yritykset on nyt niin kuin reagoinut siihen, että onko niin kuin hintoja nostettu ikään kuin ennakoivasti, jolloin tämä tammikuun luku voisi selittyä sillä, vai sitten tuleeko tästä niin kuin pidempikestoinenkin ongelma tästä inflaatiosta. Että tuossa vieressä näkyy tuo vuosi-inflaatio, se on pikkasen noussut sieltä 2,5% tasolta tuohon 3,0% nyt, että siinä ollaan niin kuin näkyy tässä viimeisten vuosien kuvassa kuitenkin aika stabiilissa asennossa edelleenkin, että se 3% inflaatio ei ole ongelma, kunhan se ei lähde trendaamaan vahvasti ylöspäin tuosta. Että noin kuukausiluvut on aina aika volatiileja ja ne saattaa heitellä aika paljon, vaikka nyt tuossa näkyykin viimeisien kuukausien ajalta tuommoinen niin kuin jossain määrin selkeä trendi ylöspäin, niin seuraavien kuukausien luvut on aika tärkeitä nyt. Ehkä sen tuohon inflaatioon voi vielä lisätä, että nyt kun puhutaan siitä, että kuinka inflatorisia ne tariffit on,
niin oikeastaan nehän nyt jos kerran asetetaan ja ne nostaa kerran hintoja, niin ne ei sinällänsä aiheuta semmoista pitkäjänteistä inflatorista painetta sinne talouteen kuitenkaan, koska ne hinnat nousee kerran ja ensi vuonna ne ei nouse sitten oletettavasti enää uudestaan, jollei niin kuin uusia tariffeja lähdetä silloin asettamaan, mikä on ehkä enemmänkin aika epätodennäköistä. Ja tätä voi verrata vaikka siihen, että sitten taas jos meillä on kireä työmarkkinatilanne, niin se pakottaa ikään kuin palkkoja ylöspäin joka vuosi, koska se tilanne vaan jatkuu siellä, miltä se niin kuin näyttääkin tällä hetkellä Jenkeissä. Mutta itse niin kuin nuo tariffit ei välttämättä aiheuta muuta kuin semmoisen kertaluonteisen hintojen nostavan vaikutuksen, että niistä ei jää kuitenkaan semmoista niin kuin pitkäaikaisempaa vaikutusta tuonne talouteen. No mutta tariffeista puheen ollen, niin mitä siellä nyt on oikeastaan lätkästy, kun tässä jotenkin vekslattiin niitä edestakas koko ajan, niin mä oon vähän tippunut jo kärryiltä, että mikä on nyt oikeastaan menossa ja minne? No se on hyvä kysymys edelleenkin, mutta nyt näyttäisi siltä, ja tämä on eilisen illan tieto siitä, että mitä Trump näistä tariffeista kirjoitti, ja nimenomaan tähän Euroopan suuntaan, mikä meitä ehkä eniten kaikista kiinnostaa, niin on ollut puhetta siitä, että tulee tämmöiset vastavuoroiset tariffit, eli periaatteessa matchataan se, mitä niin kuin yhdysvaltalaisilta yhtiöiltä missäkin maassa velotetaan tariffeina. Tai sitten myös on ollut niin kuin puhetta siitä, että otetaanko huomioon myös arvonlisävero, mikä meillä täällä Euroopassa on. Ja se on ollut se iso kysymysmerkki etenkin niin kuin Suomen ja muiden EU-maiden näkökulmasta, että kummalla mallilla mennään. Ja nyt ainakin tämän eilisillan Trumpin postauksen perusteella huomioidaan myös arvonlisävero. Ja tämä näkyy sitten se, että kuinka paljon nämä tariffit nousis maakohtaisesti ja valitettavasti tämä löytyy 4. korkeimmalta sijalta Suomi. Eli Suomi kärsisi näistä arvonlisäkannat huomioon ottavista tariffeista niin kuin globaalissa tarkastelussa melkein niin kuin eniten. Eli tämä olisi niin kuin huono uutinen kyllä suomalaisille yhtiöille, joilla on sitten vientiä Jenkkien suuntaan ja nimenomaan ei ole sitten omaa valmistuskapasiteettia siellä Jenkeissä. Että sitähän toi Trump on sanonut näissä omissa kannanotoissaan, että jos valmista Jenkeissä, niin ei tule mitään tariffeja ja se ikään kuin on kannuste siihen suuntaan, että se valmistustoiminta siirrettäisiin sinne Jenkkeihin eikä vaan vietäisi tavaroita sitten ulkomailta sinne. Eli tämä on niin kuin se tilanne tällä hetkellä ja tämä voi toki tästä muuttua, mutta nyt näyttää heikolta suomalaisten vientiyritysten näkökulmasta kyllä. No mutta sitten jos siirrytään ihan täysin toiseen aiheeseen, asiaan, joka kehittyy tällä hetkellä ihan hirveätä vauhtia, eli tekoäly. Siitähän me ollaan nyt puhuttu jo montakin jaksoa, mutta nyt taas oli tullut X:n puolelta tämä Grok. Se oli päivittynyt ja nyt se on sitten taas entistä parempi ja parempi itse asiassa kuin mikään muu tekoäly tällä hetkellä näiden benchmarkkien mukaan. Kyllä, ja korjataan sen verran, että tässä kyseessä on XAI, eli se on eri yhtiö kuin sitten taas X, eli vanha Twitteri. Molemmat on Muskin omistamia yhtiöitä, mutta tämä Grok-malli, niin se on myös käytössä sitten tuolla X:n puolella, että sen takia nämä helposti saattaa sekoittaa nämä eri yritykset keskenään. Mutta ensimmäistä kertaa nyt vaikuttaa siltä, että tämä XAI on noussut ykköspaikalle tässä tekoälymallien kehityksessä. Eli kun ollaan puhuttu DeepSeekistä, ollaan puhuttu OpenAIsta, myös Anthropicilla, Googlella on niin kuin hyviä kilpailevia malleja, mutta XAI näyttäisi olevan nyt sitten ykköspaikalla tämän uusimman mallijulkistuksen jälkeen, joka tänä aamuna on tapahtunut. Ja tämä oli ehkä niin kuin aika yllätys, että tämä XAI:n malli nyt tämän ykköspaikan saavutti. Eli jos mennään taas tänne niin kuin vedonlyöntikertoimeen, koska nykyään hän pystyy lyömään vetoa ihan mistä vaan, niin tässä on vedonlyönti siitä, että kenellä toimijalla on paras tekoälymalli tämän kuun lopussa. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on 24 tunnin tämä graafi ja tämä sininen, eli XAI:n todennäköisyydet on noussut tässä niin kuin aamuyöstä Suomen aikaa aika vertikaalisti, kun toi uusi malli tuli ylöspäin ja nyt nähdään, että se yli 90% todennäköisyydellä on paras malli vielä tämän kuun lopussakin. Tässä on vielä monta päivää kuitenkin aikaa. Ja tämä XAI:n kehitys on ollut todella nopeata, kun miettii sitä, että vaikka OpenAI:n malleja ja yritys on perustettu silloin yli 9 vuotta sitten. Tässä on kehitystä taustalla vasta käytännössä alle 2 vuotta ja se kehitys näyttää periaatteessa tämän näköiseltä. Tässä nyt ei ole näitä vielä ihan viimeisimpiä malleja,
vaan tässä on kehitystä tuonne vuoden 2024 puoliväliin. Eli OpenAIn toi mallikehitys on ollut aika tämmöistä, se on ollut todella nopeata, mutta se on ollut tämmöistä niin kuin jossain määrin lineaarista tai tasasta, mutta tässä nähdään, että miten nopeasti tämä XAI on ottanut näillä Grok-nimisillä tekoälymalleillaan sitten kiinni, ja nyt näyttää siltä, että on mennyt jo ohi. Eli tämä on niin kuin huomattavaa tässä kehityksessä nimenomaan se, että ei välttämättä kuka viikoittain niitä parhaita malleja esittelee, vaan myös sitten tämä kehityksen nopeus, mikä on ollut huomattavaa tällä Muskin XAIlla. Ja jos katsoo näitä benchmarkkeja, mitä vastaan näitä tekoälymalleja nyt yleensä verrataan, sitten ne on ne samat benchmarkit, niin näyttää siltä, että XAIin tämä uusi malli pärjää sitten vertailussa kaikkia näitä vanhempia malleja vastaan ihan selkeästikin paremmin tai vähintäänkin yhtä hyvin. Ja mikä täällä on ehkä ollut taustalla sitten se ajava tekijä siihen, että tämä malli on saatu kehitettyä näin nopeasti ja näin hyväksi, niin XAIlla on tällä hetkellä maailman suurin tämmöinen NVIDIAn näiden high-end-sirujen klusteri. Eli NVIDIAn toimitusjohtaja Jensen Huanghan kehui sitä, että kuinka nämä sai 120 päivässä pystytettyä tämmöisen 100 000 GPUn klusterin, ja se on tosiaan suurempi kuin millään muulla toimijalla on, ja se tehtiin aivan ennätysajassa, että muilla toimijoilla tämmöinen saattaisi kestää vuoden tai jopa pidempään tämmöisen samanlaisen laitoksen tai klusterin pystyttäminen. Et siihen liittyy paljon niin kuin tekemistä, että saadaan nämä 100 000 yksikköä juttelemaan toistensa kesken, ja tuossa tekoälykehityksessä kanssa se laskentatehon tarve, niin se vaihtelee aika paljon siinä, ja se vaikuttaa myös sit siihen energiatarpeeseen, mikä sillä koko laitoksella siinä on, niin sekin pitää saada varmistettua sitten niin kuin erinäköisillä ratkaisuilla, että se on riittävä ja sitten sopivalla tasolla tasapainossa siinä kehityksessä. Ja mikä tässä on ehkä niin kuin huomioitavan positiivinen uutinen XAIn näkökulmasta on myös se, että samaan aikaan, kun tällä ensimmäisellä 100 000 on kehitetty tämä nyt ehkä paras tekoälymalli, niin samaan aikaan ollaan tehty laajennusta ja laajennettu tämä, jos näin voi sanoa, tekoälytehdas 200 000 yksikköön. Eli nyt tätä seuraavaa tekoälymallia voidaan sitten lähteä kehittämään vielä tuplasuurella tämmöisellä yksiköllä. Ja tosiaan tämä klusteri on suurempi kuin millään muulla toimijalla tällä hetkellä. Että ainakin jos niin kuin siitä laskentatehosta ja siitä yksittäisen suuren klusterin ansiosta on jotain hyötyä, niin XAIlla tuntuu olevan tällä hetkellä teknologiajohtajan asema ainakin niin kuin sillä puolella. Jos palataan vielä noihin vedonlyöntimarkkinan ennustuksiin, niin voidaan katsoa myös sitten pidemmälle. Eli tässä näkyy sitten taas tuonne kesäkuun loppuun mennessä, mitä markkina hinnoittelee tällä hetkellä, niin tämä ei ole lainkaan niin selkeä täällä, että kelle tulee olemaan se paras malli. Näyttää siltä, että vedonlyöntikertoimet pomppasi tosiaankin XAIn osalta tuossa aamuyöstä aika paljon myös täällä. Eli nyt se on niin kuin ennemmin kahden kauppa, että OpenAI vai XAI on sitten kesäkuun lopussa tekoälyjohtaja. Mutta tosiaan nämä voi kehittyä nopeasti nämä tilanteet, mutta tässä vaan näkee sen, että selkeä yllätys oli selkeästi markkinalle ylipäätänsä, että XAI tuli näin hyvä malli jo tässä vaiheessa, ja näyttää siltä, että jos tuo sama kehitystahti jatkuu ja voivat hyödyntää isoa laskentayksikköään tuolla, niin heillä saattaa olla niin kuin mahdollisuus jatkaakin tuolla johdossa vielä tässä tulevien mallien osalta. No viimeistään nyt tämän jakson myötä niin on tullut kaikille selväksi se, että tekoäly kehittyy ihan järkyttävin harppauksin ja hirveätä kyytiä koko ajan. Joka viikko me saadaan joku uusi päivitys joltain näiltä tekijöiltä siitä, että okei, nyt meillä on taas parempi malli. Mitä tämä nyt tarkoittaa sijoittajan näkökulmasta? Näiden mallien kehitys on niin nopeita tällä hetkellä, että musta tuntuu, että se alkaa pikkuhiljaa jo niin kuin näkemään, että koska tämä kehitys on niin nopeata, että jos tämä vähintäänkin jatkuu niin kuin samalla tahdilla ja nämä mallit tulee näin kyvykkäiksi, mitä ne tällä hetkellä jo on, kun katsoo niitä parhaita malleja ja mitä ihmiset saa niistä irti, niin me ollaan tosi lähellä semmoista tilannetta, että todella tämä tuottavuus tulee räjähtämään. Ja siinä kestää aikaa, että ensin saadaan niitä ikään kuin sen applikaatiotason tuotteita kehitettyä, ja sitten massat vielä ottaa ne käyttöön. Siinä kestää aikaa, mutta se niin kuin tuntuu siltä, että se alkaa näkemään sinne, että tämä tulee tapahtumaan. Kysymys on vaan siitä, että kuinka nopeasti se tapahtuu.
Ja sijoittamisen näkökulmasta tässä on tosi isoja vaikutuksia, koska tämä tulee osumaan niin käytännössä melkein kaikille toimialoille. Tietysti joillekin vielä vahvemmin, ja tämä tulee luomaan jotain täysin uusia yrityksiä, oikeastaan toimialoja, ja niin kuin, tässä on paljon mahdollisuuksia hyödyntää tätä. Tämä on tällä hetkellä niin kuin tosi vaikea tilanne, kun me ei vielä lainkaan tiedetä niitä tulevaisuuden voittajia tai miltä tämä maailma tulee näyttämään tämän tekoälymurroksen jälkeen. Mutta mikä tässä vaiheessa alkaa olemaan aika selvää on se, että se murros on jo pitkällä käynnissä ja aletaan niin kuin lähestymään sitä kohtaa, missä niitä tulevaisuuden voittajia voi alkaa löytämään ja hahmottamaan. Tullaan käymään tulevissa jaksoissa varmasti niin kuin läpi niin kuin ehkä tarkemminkin jopa yhtiökohtaisesti tai kuinka niitä voisit lähteä haarukoimaan, koska niitä joitain yhtiöitä jo löytyy ja ne tällä hetkellä tuolla pörssissä liitääkin. Monella se vaan näyttää siltä, kun ei ole vielä voitollista liiketoimintaa, että miten tähän voi sijoittaa, niin se on se vaikea kysymys tällä hetkellä. Mutta tämä tulee olemaan tässä seuraavan parin vuoden aikana niin mullistava tekijä, että tätä ei voi sivuuttaa, niin sen takia mun mielestä on hyvä seurata täällä niin kuin vähintäänkin tasaisin väliajoin, että mitä tälle tekoälykehitykselle kuuluu. Hyvä, eli sä oot täysin vakuuttunut tekoälystä, sen kehityksestä ja sen tuomista mahdollisuuksista, mutta yksi toinen asia, mistä sä oot silloin koko ehkä enemmän ja enemmän ollut kiinnostunut ja vakuuttuneempi, mistä mä oon ehkä jo vähän pidemmän aikaa ollut, niin Bitcoin. Ihan hirveän isoja liikkeitä tapahtuu nyt varsinkin Jenkeissä Bitcoinin osalta. Kyllä, ja nämä on mun mielestä tärkeimpiä triggereitä, mitä kannattaa seurata tässä seuraavien kuukausien aikana. Jos taustalla näkyy tosiaankin nyt osavaltiot, joissa on esitetty jo lakialoitteita strategisen Bitcoin-reservin perustamiseksi sinne osavaltioon. Eli nämä on vain osavaltiotason juttuja, mutta sitten on siihen päälle vielä ehkä tämä on niin kuin koko maata koskeva strateginen reservi, mikä on edelleenkin kanssa mahdollinen. Eli siellä on käytännössä tällä hetkellä muodostettu tietynlainen komitea, joka lähtee tutkimaan niitä mahdollisuuksia sen strategisen Bitcoin-reservin perustamiseksi. Tämä on ollut se kommentti, mitä täältä kryptotsaari David Sacksilta ollaan tähän mennessä saatu noissa tiedotustilaisuuksissa. Samaan aikaan hän on ollut hyvin positiivinen niin kuin kryptovarojen näkökulmasta noin ylipäätänsä, eli siellä puhutaan sitten niin kuin stablecoineista ja ehkä myös muista kryptoista kuin bitcoinista, mutta Bitcoin on yksi näistä, mitkä on niin kuin nimeltä mainittu ainakin, ja sehän on niin kuin vaalikampanjassa oli jo pitkään niin kuin, Trumpin puolelta sekä sitten niin kuin muidenkin ehdokkaiden, jotka oli näitä republikaaniehdokkaita. Sekä se on näkynyt selkeästi siinä, että ketä ollaan valittu näihin tärkeisiin virkoihin sinne Trumpin hallintoon sekä sitten näihin erinäköisiin toimielimiin siihen ympärillä, SEC tai CFTC tai muita toimijoita, niin siellä on hyvin kryptomyönteistä porukkaa tällä hetkellä. Ja tässäkin oikeastaan niin kuin tuossa tekoälyssä, että jos se niin kuin näkee jo sen kehityssuunnan, mihin se on menossa, kysymys on enää aikataulusta, että milloin sinne mennään. Eli hyvin kryptomyönteistä regulaatiota on tulossa, se on käytännössä varmaa jo. Ja se sitten, että tuleeko tai milloin tulee tämmöisiä Bitcoin-reservejä, niin se on vielä kysymysmerkki, mutta ennemminkin sekin on vaan ajan kysymys, että milloin ne tulee. Ja nyt ollaan nähty, että koska tästä puhutaan niin paljon, niin muut toimijat ja ehkä niin kuin valtiollisetkin toimijat alkaa niin kuin miettimään jo, että pitäisikö tähän lähteä mukaan. Ja nyt on jo nähty tämmöiset ensimmäiset valtiolliset sijoitusrahastot, jotka on lähtenyt ostamaan bitcoinia. Ja taisi olla ainakin Abu Dhabin tämmöinen Sovereign Wealth Fund, joka lähti ostamaan sitä. Ja tuolla Norjankin öljyrahastossa näytti tulleen ainakin toi MicroStrategy tonne listoille kanssa. Toki se voi liittyä myös siihen, että halutaan niin kuin hajautuksen näkökulmasta niitä isoimpia yhtiöitä sinne, että se ei välttämättä ole ollut suora strateginen valinta, mutta silloin kun lähdetään ostamaan näiden Jenkki-ETFien kautta, esimerkiksi tämän IBITin kautta näitä omistuksia, niin silloin se on strateginen valinta, koska se ei kuulu mihinkään indeksiin, niin siellä ainakin Abu Dhabin puolella pojat on tehnyt sen päätöksen, että lähdetään tähän mukaan. Ja varmaan näitä tulee lisääkin. Nythän myös ollaan nähty jo, että Jenkeissä on jo useampi eläkevakuutusyhtiö, jotka on lähtenyt ostamaan bitcoinia. Ja tämä pikkuhiljaa tämä niin kuin pyörä lähtee niin kuin liikkeelle tästä ja uskon, että se tulee vaan niin kuin vahvistumaan. Ja siinä vaiheessa, kun niitä on tarpeeksi näitä toimijoita mukana, niin tästä tulee ennemminkin globaali ilmiö sitten. Ja tässä niin kuin, kun tätä seuraa, niin tuntuu, että tässä on aikaa reagoida vielä ennen kuin muut reagoi, mikä on poikkeuksellista osakemarkkinoilla. Mitäpä luulet, että milloin Suomi lähtee mukaan?
Suomihan myi silloin pohjiin ne Suomen omistamat tai Tullin omistamat bitcoinit, mitkä oltiin takavarikoitu, että siitä on niin kuin aika vaikea taas monta kertaa korkeampaa hintaan lähteä ostamaan tätä, mutta eikö tämä Suomen trademarkki, että tehdään sitten asioita, mutta tehdään selkeästi muita perässä ja tässä tapauksessa ainakin huonompaa hintaa sitten. Näin se tuntuu olevan. Koska nyt jos miettii tätä bitcoinin syklisyyttä, niin tässä eletään tätä käytännössä 4. vuotta tällä hetkellä, joka historiassa on ollut se kaikista vahvin vuosi. Et jos katsoo näitä aikaisempia syklejä, niin tosiaankin tässä vaiheessa sykliä ollaan niitä suurimpia nousuja nähty. Ja etenkin nyt, jos niin kuin saadaan tätä tukevaa uutisvirtaa, niin voidaan nyt pikkuhiljaa taas tästä niin kuin parin kuukauden oikeastaan tällä hetkellä bull flagista lähteä breikkaamaan ylöspäin. Että jos tuntuu taas siltä, että Bitcoin ei ole liikkunut mihinkään pitkään aikaan, kun on mennyt jo monta viikkoa tässä sivuttain, niin voi katsoa tämmöistä taas niin kuin vähän pidemmän aikavälin graafiin. Tässä näkyy, että miltä se näyttää tämä viimeisen parin kuukauden liike tässä niin kuin graafilla, niin se niin kuin näyttää täysin samalta, mitä täällä aikaisemmillakin kerralla ollaan nähty ennen kuin niitä liikkeitä sitten tapahtuu. Ja ei ole mitenkään niin kuin pois luettua se, että nähdään eka semmoinen tässä niin kuin isossa graafissa pieneltä näyttävä liike alaspäin, joka voi tuntua suurelta tässä kohtaa, jos korjataan vaikka 20-25% alaspäin ennen kuin se varsinainen liike lähtee ylöspäin. Mutta itse uskoisin, että tässä niin kuin tämän vuoden aikana voidaan nähdä kyllä niin kuin merkittäviä liikkeitä ja sen takia niin kuin itse ainakin aion positioitua nyt jo ennen sitä liikettä ja toivottavasti myös sitten lisätä siinä, kun se liike varsinaisesti lähtee ylöspäin, niin vielä siihen positioon lisää sitten. Että tässä on niin kuin 2 tämmöistä niin conviction tradea tällä hetkellä, missä uskaltaa olla kyydissä, eli tekoäly toisaalta ja Bitcoin sitten toisaalta. No mutta sitten ihan kertauksen vuoksi, jos tiivistetään tähän slaidiin sitten tämä yleinen näkemys osakemarkkinasta, ilmeisesti hyvin härkäinen meininki ainakin sillä puolella pöytää, että tällä hetkellä vaikka periaatteessa riskejä on aina, mutta minkä takia istua sivussa, jos oma näkemys on se, että tuottoja on vielä tarjolla? Ehdottomasti. Tällä hetkellä riskit liittyvät ennemmin siihen, että miten noiden tariffien kanssa tulee käymään, tai sitten kuinka noi Ukrainan rauhanneuvottelut etenee tässä ja mikä tämä on tämä Euroopan ja Amerikan potentiaalinen näkökulmien konflikti tässä tällä hetkellä ja mihin suuntaan se kehittyy. Tällä hetkellä se ei ole ainakaan niin kuin negatiivisesti vaikuttanut markkinoihin kummallakaan puolella Atlanttia, mutta siinä on yksi semmoinen potentiaalinen riski. Mutta turha istua niin kuin sivussa, koska markkinoilla tällä hetkellä tuntuu olevan menohaluja ylöspäin, niin mennään mukana. Viime viikolla vierasjaksossa ei katsottu meidän salkkuja, mutta täällä taas ollaan ja sä oot Jukka nyt ottanut vähän tuommoista pientä etumatkaa indeksin nähden. Kyllä, yli 10% on nyt vuoden alusta saatu tuottoja ja selkeätä kaulaa indeksiin. Suurin onnistuminen toi Finnair, joka on toi yli 40% plussalla tällä hetkellä salkussa. Koetaan mennä sinisillä siivillä vielä pikkasen ylöspäin ja siellä on muitakin onnistumisia ollut. Että esimerkiksi se Mercado Libre, mikä mulla oli salkussa, niin sen sai myytyä 15% plussalla myöskin tuossa, eli se auttoi kanssa tuottoja ja Bitcoin luonnollisesti on tuolla salkussa, se on nyt miinuksella, mutta odotus on, että se lähtee jossain vaiheessa tuosta nykyisestä bull flagista ylöspäin sitten. Ja ehkä niin kuin tekoälyn puolelta toi Micron on sitten se tämänhetkinen valinta siellä. Toivon saavani sinne useita muitakin tekoälyn liitännäisiä yhtiöitä. Micronhan valmistaa noita muistisiruja, joita tarvitaan esimerkiksi kaikissa näissä AI-siruissa sekä oikeastaan niin kuin kaikissa muissakin puolijohteissa käytetään noita muistichippejä ja jos miettii AI-siruja, niin sitä enemmän tarvitaan muistia, mitä enemmän mennään myös sinne niin kuin tekoälyn käytön puolelle ja sinne inferenssipuolelle. Eli siinä on ihan mielenkiintoinen tekoälyn näkökulma tuommoisella matalalle arvostetulla yhtiöllä kuitenkin. Siellä on mielenkiintoiset kasvumahdollisuudet seuraavien parin vuoden aikana. Mutta pyritään löytämään lisää tekoälyyhtiöitä. Mutta sitten sun salkkuun. Täällä sekä Uraanissa että sitten tuolla Bitcoinin puolella oli tämä alkuvuosi ollut tämmöistä odottelua ja käsien päällä istumista, eli isompia muutoksia nyt ainakaan pari viikkoa. Joo, ei ole salkussa mitään muutoksia muuten kuin kurssigraafin kanssa, eli uraanilaput, ne valuu pikkuhiljaa alaspäin, niin kuin taisin silloin viime kerralla, kun salkkuja katsottiin, niin silloin se sentimentti vähän niin kuin viilennyt. Muutenkin se tilanne on ehkä vähän joltain osin ainakin muuttunut, että tuolla X:ssä tämmöinen nimimerkki kuin Alexei88 mun mielestä oli ihan hyvin pohtinut tätä ääneen siellä. Eli hänen näkemyksensä on siis se, että siellä sitä tarjontaa on tullut lisää, kun on avattu näitä vanhoja kaivoksia, mikä taas sitten tavallaan johtaisi siihen ylitarjontaan, mikä taas totta kai sitten johtaa siihen, että se
tämä tämmöinen kunnon uraani supersykli, mitä kaikki on nyt ehkä odottanut tässä muutaman vuoden, niin siirtyisi taas eteenpäin, kunnes oltaisiin siinä tilanteessa, että sitä kysyntää olisi selkeästi enemmän kuin tarjontaa. Ja niin kuin hänkin omissa twiiteissään kiteyttää, niin oma ajatus ja sijoittaminen sitä myötä tulee menemään niin, että oletan uraanin laskevan nyt seuraavat 0-2 vuotta. Kun tuotantoa taas aletaan leikkaamaan, on oikea aika mennä sisään. Se on fakta, että lisää tuotantoa tarvitaan, mutta ei ennen vuotta 2030. Eli onko tässä nyt vaan käynyt sitten klassiset, että ollaan tavallaan oltu vähän liian etupeltoon painotettu sitä, että tämä tilanne tulee menemään siihen, että sitä kysyntää on enemmän kuin tarjontaa, mutta sitten kun tässä ollaankin saatu pistettyä niitä kaivoksia käyntiin, mikä tarkoittaa sitä, että tarjontaa tuleekin lisää, niin tämä vähän niin kuin jollain tapaa ei täysin happane, mutta ainakin viivästyy tämä, mitä tässä ollaan odotettu koko uraani sijoituskeissin kannalta. Ilmeisesti, tai ainakin itse en tunne keissiä niin, mutta katson kurssigraafeja ja huomaan, että ne on selkeästi kääntynyt laskutrendiin ja siinä mielessä, jos ei nyt vahvaa, niin semmoista niin fundapohjaa ole ainakaan tässä lyhyellä keskipitkällä välillä, niin voi olla järkevää ehkä sitten niin kuin irtautua niistä sijoituksista ja palata aiheeseen siinä vaiheessa, kun ollaan lähempänä sitä tilannetta, missä oikeasti ollaan siellä alitarjonnan puolella ja ikään kuin ne fundamentit on taas erittäin myönteiset siltä puolelta. Etenkin, jos on muita niin kuin positiivisia tai parempia vaihtoehtoja tässä rinnalla, kuten sulla tuntuu ehkä olevan. Niin, no joo, mulla tämä on tämä vaihtoehtoiskustannus sen välillä, että laittaako mieluummin sitten tuonne Bitcoinin puolelle vai sitten pitääkö rahoja uraanissa kiinni, niin kyllä se vaihtoehtoiskustannukset tuntuu aika rankalta pitää rahoja kumminkin uraanissa, että jos ei näe semmoista ainakaan hirveän vahvaa nousua nyt seuraavien vuoden tai 2 aikana, että sitten niin kuin katsottiin tuossa aikaisemmin, niin seuraava vuosi voi olla hyvinkin vahva sitten taas niin kuin Bitcoinin osalta, niin tuntuisi ehkä vähän tyhmältä jättää rahat sitten sinne huonompaan kohteeseen sen takia, että totta kai sitten riippuu myös siitä niin kuin aikahorisontista, että jos sulla on semmoinen oikeasti pitkä, sanotaan 5 vuoden niin kuin näkemys asioihin ja sä haluat nimenomaan tehdä niin, että sä sijoitat pitkäjänteisesti, niin totta kai silloin se uraani voi ollakin ihan hyvä betsi, mutta jos mä ajattelen itseni kannalta sitä, että missä mä haluan makuuttaa rahojani seuraavan vuoden, niin sitten ehkä sitä kautta miettiä, että mieluummin rahat olisi jossain muualla. Jäädään odottaa sitä ja jätetään salkut muhimaan taas viikoksi tonne ja palataan astian äärelle ensi kerralla. Eli muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kaikki Nuunetin somekanavatkin seurantaan ja me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.